Nummeliin, hyvin Peltoselle, Peltonen yksi yhtä vastaan tilanne, ja jättö, ja hyvä jättö tuleekin, ja siellä Lepö! Ensimmäinen kunnon hyökkäys, Niinimaa laukaisee, ja Ville Peltonen jysäyttää 8:07 ajassa, Suomen 1-0 jo. Siellä vedetään suomalaispelaajalta jälleen jalat alta, kovaa laitataistelua, Lehtinen, hyvin Ville Peltoselle, ja Peltonen vetää! Önskog. Strömberg perään. Ja näkee selvästi suomalaispelaajista, että pikkaisen nyt pelätään näitä rangaistuksia. Strömbergin, joka normaalisti antaa tuntea, että miltä tuntuu suomalainen pusu, niin nyt hän otti aika pehmeästi tilanteen. Suomi pääsee 2-2 vastaan. Ville Peltonen. Saku on takana. Saku! Ja siinä on paikka! Ja sieltä se tulee! Ville Peltonen 3-0! 39-56. Suomi johtaa 3-0. Saman tien tasapaino menee, mutta Ville Peltonen ottaa kiekon ja tulee samaan paikkaan. Jutila lauko ja siellä on 4-0. Ja jokohan nyt taittuu selkäranka. 52. Tuomas Östlund neljännen kerran antautuu tässä pelissä. Palauksia joukkueen kapteeni, taistelun ruumiillistuma 31-vuotias Tappara-pakki kun Bergqvist ja suomalaispuolustuksessa rauhallinen purku ja keskialueelle Summaselle. Stillman, Sjödin, pystyyn, vaarallisesti jälleen Jonas Bergqvist. Oi, ja siinä tulee nyt sitten Myllykselle virhe.